Väyläopinnot. Sujuva polku Pohjois-Karjalan ammattiopistosta Karelia ammattikorkeakouluun. Pohjois-Karjalassa on luotu sujuva väylä ammatillisesta koulutuksesta ammattikorkeakouluun. Katsotaan tarkemmin, mistä yhteistyössä on kyse. 1. Väyläopinnot suoritetaan osana ammatillista tutkintoa. Ne eivät pidennä opintoaikoja, eivätkä rajoita muiden ammattiopintojen suorittamista. Lisäksi avoimen ammattikorkeakoulun väyläopinnot ovat täysin maksuttomia. 2. Väyläopintoina voi opiskella ammattikorkeakouluun valmentavia opintoja. Voit vahvistaa osaamistasi esimerkiksi matematiikan, englannin ja ruotsin kielten sekä kirjallisen viestinnän opintojaksoilla. Saat korkeakouluopinnoissa tarvittavia valmiuksia ja itsevarmuutta. Samalla opinnot valmentavat ammattikorkeakoulun pääsykokeisiin. 3. Väyläopintoina voi opiskella ammatillisia korkeakouluopintoja. Päästyäsi opiskelemaan ammattikorkeakouluun, voit liittää nämä avoimen ammattikorkeakoulun opinnot osaksi ammattikorkeakoulututkintoa. Tämä voi lyhentää opiskeluaikaa ammattikorkeakoulussa. Esimerkiksi lähihoitaja voi opiskella sairaanhoitajan opintoja tai putkiasentaja talotekniikan opintoja. Väyläopintoja voi ottaa myös muulta kuin omalta ammattialalta. Kokki voi valita esimerkiksi insinöörin opintoja ja vartija medianomin opintoja. 4. Väyläopintoja suorittaville on tarjolla uraohjausta. Pohjois-Karjalan ammattiopistojen opot ja opettajat auttavat omien vahvuuksesi tunnistamisessa ja oman polkusi valinnassa. Lisäksi Karelia ammattikorkeakoulun opettajat neuvovat opintojaksoihin liittyvissä asioissa. Kiinnostuitko? Ota yhteyttä omaan opoosi tai ryhmänohjaajasi.